Yes, se on Amppu Rulaaja. 20 000 tilaajaa. Aivan älytöntä. Mä en niin kuin, tiedä oikein, mitä tässä on tapahtunut. Ja siksi mä valitsin nyt tämän, tai itse asiassa se, ketä mulle tämän silloin Kouvolassa Anto ja Eetu. Mut mulla on ollut tapana aina vähän niin kuin, antaa kiitoksia tai mainita joku. Mä mainitsen nytte mun herrani Jeesuksen. Kiitos siitä, että oot supportannut mua oikeesti sanolla sun kanssa nämä kaikki vuodet. Ja kiitos siitä, että useampia tulee. Jos jotakin haluatte seurata, seuratkaa Jeesusta. Koska hän voi viedä teet sellaisiin paikkoihin ja pääsette syömään erikoisimpia asioita, mitä voi olla. Kaktuksen syönti. Mä en ole hirveän montaa videoa kattonut, kun niitä ei montaa ole. Mä en tiedä, onko suomalaisia videoita vielä kaktuksen syömistä tehty. Jos on, laittakaa linkkejä alle. Lapset, kaikki fiksut ja sellaiset, jotka olette järjissä, niin älkää tehkö tätä. Tää on aika pieni. Luulen, että tässä on mulle ihan tarpeeksi. Kiitos. Kiitos tilaajille ja nyt on sitten sekin syöty. Se on siinä ollut Kouvolan miitistä asti ja nyt tuli tunne. 20 000 tuli tunne eteen sen. Kiitos tilaajille, kiitos kaikille ja kiitos Jeesus. Ei. Jatketaan. Ja nähdään miiteissä. Noista miiteistä muuten Lahdessa on nyt lauantaina miitti. Ja sitten tuolla Oulussa on miitti ja Turussa on miitti. Mä otan ne linkit tonne alle vielä. Nähdään, moi!